Mennään käymään tuolla Tsekissä. Joo, Tsekkin tänään. No niin, ollaan Brnossa ja 2 päivässä poljettiin 300 kilsaa, oliko näin? Vajaa. Joo, Yli 300 kilsaa. Karkki Brnossa. Tätä Allukaan tässä välipäivää ja... Eli tässä oli kaksi reikää ja virke, niin pituussuunnassa saatiin sitten kato molemmille puolelle. Raaka kalaa. Pekonityyppisen salaatin, jonka nimi on salat panketta. Ja sit jotain pieniä vihreitä tullisia palloja ja... Jännittää kyllä vähän.